Munkithan kuuluu jokaiseen vitriiniin ja käydään tänään pari tapaa läpi, miten niitä saa sinne tehtyä. Sokerointi, joka on se perinteinen versio, ja sitten tuommoinen suklaaseen dippaaminen. Sokeroinnissa on hyvä ottaa huomioon se, että munkin sulattaa kunnolla ennen kuin se lämmittää uunissa. Sulatuksen jälkeen tosiaan muutama minuutti uunissa, että se munkissa oleva rasva herää henkiin ja sokeri tarttuu siihen paremmin. Ja sitten saadaankin oikein tämmöisiä herkullisia huulet sotkevia munkkeja sinne vitriiniin. Suklaaseen dippaaminen on sitten toinen tapa tehdä ja sillä saadaan upean näköisiä tuotteita vitriiniin, väriä. Ja käydään se nyt vähän tarkemmin läpi. Mulla on suklaata sulatettuna, nyt on maitosuklaata ja valkosuklaata ja sitten on tämmöisiä erilaisia pinnoitteita siihen päälle. Munkit on jäisinä, toisin kuin tuossa sokeroinnissa, niin otetaan jäinen munkki, joka sitten dipataan tänne sulaan suklaaseen. Ja siinä itse asiassa tapahtuu se, että se suklaa alkaa heti jämähtämään siihen pintaan ja meidän ei tarvitse enää siirtää sitä kylmiöön, mutta me voidaan sitten huoneen lämmössä pitää näitä. Ja noin 15 minuuttia kun munkki on sulanut, niin se on valmis sitten tarjottavaksi. Ja näitä voi tehdä jo edellisenä iltana esimerkiksi siihen huoneen lämpöön ja sitten aamun kiireessä nostaa sinne vitriiniin vaan hienot munkit. Eli tosiaan jäinen munkki, sula suklaa, dipataan munkki suklaaseen, tehdään semmonen 2-3 kerralla ja sitten voidaan ripotella sinne koristeet päälle. Jos tekee liian monta kerralla, niin silloinhan käy niin, että suklaa ehtii jo jämähtämään ja se ei enää ne koristeet tartu siihen pintaan. Tehdään vielä muutama. Vähän villimpi versio. Pähkinät sopii hyvin, eli otetaan tästä pähkinää. Ja sitten valkosuklaan kanssa tämmöistä wasabipähkinää, niin se on oikein hyvä. No ja erilaisia munkkeja meiltä löytyy valikoimista. Eli sitten vaan dippailemaan.